Tostahan mä olen aloittanut. Mä voitin ensimmäisen kilpailuni Lappeenrannan kaupungin askartelukilpailun, jossa nyt oli kohtalaisen paljon ihmisiä tekemässä 10-vuotisena veistoksella Pyrstötiainen. Siitä se alkoi. Pankkiiriltä kysyi Timo Laatunen, pääjohtaja, että tahdotaan lappilaista suunnittelua siihen heidän uuteen toimintakeskukseen Pyhätunturilla. Ja pankin johtaja, vanha ystäväni, sanoi, että on se jonkunlainen maailmantähti, se kärrinuppi, että soitapa sille. Menin sinne ja sitten sanottiin, että tässä olisi arkkitehti Antti Tähtinen. Meillä on tämmöinen suunnitelma ja tässä olisi tämä maa-ala ja pohjapiirrokset, niin kuin, että tämä on nyt tässä vaiheessa vasta alussa. Että tähän tulee 7 rakennusta ja Kelohongasta. No siinä vaiheessa minä suurisuisena sanoin, että se Kelohonka maksaa nyt jo 2000 markkaa kuutio. Ja se on älyttömän kallis. Ja voi olla, että ei löydy hakkaajia siihen koko luokkaan, mitä mä katson näitä teidän pohjia. Mutta olemme tässä kehittäneet Metsähallituksen kanssa käsitteen aihkihirsi. No siinä oli Rukin kurssikaverini, tekninen johtaja Matti Kuusala, se räjähti nauramaan. Mikä hiton aihkihirsi? Mä sanoin, että se on semmoinen hirsi, jonka rakentajat hylkäsivät. No mikä? Mä sanoin, että tukki on sellainen, että siinä ei saa olla kuin määrä suuruusluokkaan oksia. Mutta sitten nämä kaikkein isoimmat puut, niin niissä on oksia ja paksuja oksia. Ja tuli käsite aihkitukki, että niin nämä tämmöiset epäkurantit, isot tukit sahataankin pelkkahirsiksi. Ja se on jo materiaalisäästön valtava. Että se on järjestelmänä paljon parempi se aihkihirsi. Ja sitten möläytin. Ja käsin piiluttuna tietenkin. Kohan heittelin. Sitten meni läpi kaikki. Selvä. Mä sanoin sitten seinät ja kattolaudat, niin ne tehdään aihkilaudasta. Taas Matilla oli hauskaa. No mikä se aihkilauta on? No kaskun siitä tehdään pelkkahirsiä. Niin sitten sahataan ne isot laudat siitä ja sitten vuollaan reunat osasta ja osa sahataan sitten ihan määrämittaan. Tai vapaaseen ja tulee vapaalla limityksellä. Ja sitten sahataan niistä tyvistä 50 ja 40 senttisiä lautoja, niin kuin tuossa näkyy. Tämä on tunnelmavalo tähän se on kai sitten minun näkemys 7-haarasesta kyntteliköstä. Kynttiläpolttimothan siellä on. Saattaa joku sanoa, että niin vähän pitkälle meni, mutta menkö. Sen nimi on Kelokielo. Onttoja kelon oksia itse asiassa, nuo, jotka on kaiverrettu sitten valaisimiksi. Ja tuolla rantasaunalla on sitten näitä isompina versioina. Nämä on viimeisen päältä ohueksi kaivertua ja moni sitten kysyy tästä ammattimiehetkin, että miten sinä olet tehnyt nämä kaiverrukset ja muuta. Sanoo, että josko sanoisin, että se on ammattisalaisuus. Että kaivertakaa itse omat lamput. No ei ole tullut vastaan, että joku olisi matkinut tätä tällä tavalla. Ja tässä on mulla se idea, että on otettu sen puun kaikki oksareijät ja muut, että se tulee tämmöisen illalla varsinkin, niin tämä on villin näköinen tämä valaisuus täällä. Sitten eihän Lapista yksikään firma, mä tunnen kaikki nämä hakkaajat siltä aikaiset, yksikään ei suostunut ottamaan tätä urakkaa, ajatte. Ja tämä olisi ollut hirret täällä. Ja sirkkelimies oli mulla Suomen mestari, joka olisi sahannut. Se oli mun tiimissä takana. Niin se olisi sahannut. Tuonut sahan tänne, tossa olisi sahattu ja lyöty suoraan hirret tähän seiniin. Annettu hieman kuivaa ja veistetty. Niin suoraan olisi saanut pystyttää. Ei. Ei yksikään uskaltanut. Alajärven hirsiveistämölle täältä kuskattiin hirret tai tukit, aihkitukit. Ja siellä sahattiin ja veistettiin.
Hirmuinen työmaa. Ja sitten yksi mies, jonka kirves on tuolla seinällä, niin piilutti nämä loistavasti, nämä kaikki rakennusta. Ja mä olin vieressä, kun kaveri löi tonne seinään sen kirveen. Semmoinen lähes 2-metrinen mies, että jymähti, kun se veti sen piilun seinään. Ja sanoi, että ja jumalauta, tämä loppu, tää. Tämä oli viimeinen kerta, kun minä piilukirveeseen tartun. Ajatelkaa 7 rakennusta, jopa venettä valjaa. Kaikki on piiluttu käsiin. Tämä on uskomattomia tarinoita täynnä.